Okei, eli katsotaan tänään tämä asemakaavan käsittelyvaiheet, eli tämä koko prosessi. Ja mulla on esimerkkinä tästä Forssan kaupungin kaavoituskatsauksesta tämä heidän kokonaan ilmoittama, että miten nämä käsittelyvaiheet menee, ja samanlainen prosessi tietysti maankäyttö- ja rakennuslain mukaan muissakin kaupungeissa. Ja heillä oli oikein selkeästi tämän tuossa kaavoituskatsauksessa esillä, niin katsotaan tämä sen kautta. Eli tällaisia osavaiheita ajatellaan, että tähän kaavaprosessiin liittyy. Eli uudessa maankäyttö- ja rakennuslaissa on ollut ajatuksena se, että kaavaprosessista tehdään avoin, osallistava ja on kehitetty erilaisia tapoja, menetelmiä, vaiheita sitä varten, että se toteutuisi. Eli ylipäätään se, että kaavoitus etenee monivaiheisesti, siinä on erilaisia tavallaan semmoisia vaiheita erikseen määritelty. Päätöksenteko on tietysti yksi oleellinen osa siitä kunnallisesta toiminnasta. Kyse kuntien asemakaavaprosessi etenee luottamuselinten luottamusmieskäsittelyjen kautta. Ja tiedottaminen on tärkeää, että saadaan tavallaan se lain vaatima vähimmäisminimitaso siitä tiedotuksesta hoidettua, että se prosessi tavallaan menee oikein. Ja sitten toisaalta se, että miten saadaan ihmiset kiinnostumaan ja tietämään ja ylipäätään olemaan perillä siitä, että jotain esimerkiksi heitä koskettavaa asiaa on menossa. Ja sitten siihen liittyy tämä seuraava tavallaan otsikkotaso, eli miten kaavatyöhön vaikutetaan ja missä vaiheessa osalliset tai ylipäätään kuka tahansa kuntalainen on oikeutettu ottamaan kantaa ja kertomaan mielipiteensä ja vaikuttamaan siihen, että mitä kaavoituksessa tehdään. Eli ensimmäinen, miten kaava lähtee liikkeelle, eli aloitus, puhutaan OASista. Useat kaavat lähtee liikkeelle kaupungin aloitteesta. Usein tehdään kaupungin maille kaavoitetaan. Se on semmoinen pääsääntö tai yleisin tapa. Kaavaprosessi voi lähteä liikkeelle myös yksityisen anomuksesta, eli joku haluaa muuttaa oman kiinteistönsä kaavaa tai tehdä siihen kokonaan uuden kaavan, että siinä ei ole vielä kaavaa voimassa. Nämä on sellaisia prosesseja, että silloin yksityinen myös vastaa niistä kaavan laatimisen kustannuksista. Ja yleensä kysymys on aika pienien alueiden, niin kuin yksittäisten tonttien tai sen tyyppisten asioiden kaavan muuttamisesta tai laatimisesta. Et toki ranta-asemakaavoja laaditaan yksityisten anomuksesta myös. Joka tapauksessa, vaikka on yksityistä aloitteesta lähtevä kaava, niin kaupunki on tässä se, joka hoitaa tätä kaavoitusprosessia, ja näitä virallisia vaiheita täytyy käsitellä sitten näissä luottamuselimissä. Eli siinä mielessä kaavoitusmonopoli on kaupungilla, yleinen intressi ja sen huomioiminen ja vaikutusten niin kuin, tavallaan analysointi, niin se on kaupungin velvollisuus sitten määritellä sitten siinä mielessä myös tietenkin sitä kaavan sisältöä. Eli osallistumisarviointisuunnitelma OAS on sellainen, joka tehdään heti siinä vaiheessa, kun kaava tulee vireille. Hämeen ELY-keskuksen alueiden käyttöosasto on se, joka valvoo kuntien kaavoitusta. Ja siellä sovitaan sit siitä menettelytavasta, kuinka monta viranomaisneuvottelua pidetään vai pidetäänkö. Pienempiä kaavoja voidaan käsitellä sillä lailla, että kerrotaan tavallaan, mitä niissä on menossa, minkälaisia ongelmia
minkälaisia toimintoja tulossa, mitä siinä on tarkoitus tehdä, mikä se kaavan sisältö on. Ja kaikista ei tarvitse erikseen omaa viranomaisneuvottelua valtionhallinnon kanssa järjestää. Semmoinen piti vielä sanoa tuosta osallistumisarviointisuunnitelmasta, että siinä pyritään kirjaamaan tarvittavat lisäselvitykset. Nekin tietysti liittyy siihen, että mitä siinä kaavassa käsitellään. Siinä saatetaan tehdä lepakkoselvitystä tai liito-oraselvitystä tai meluselvitystä tai liikenneselvitystä tai erilaisia kaupallisia selvityksiä. Tosiaan niitä voi tulla sitten matkan varrella sitten myös lisää. Ja näissä viranomaisneuvotteluissa, varsinkin jos on isosta kaavasta kysymys, niin huomataan, että tarvitaankin vielä joku lisäluontoselvitys tai muita semmoisia, mitä ei ole alun perin osattu ajatella, että tähän kaavaan olisi semmoinen tehtävä. Joo. Ja päätöksenteko sitten yhdyskuntalautakunnassa on tietysti tämmöinen, joka käsittelee asioita, esittää niitä sitten kaupunginhallitukselle, joka sitten tekee päätöksiä. Voi tehdä tietysti yhdyskuntalautakunnan päätöksistä poikkeaviakin päätöksiä, mutta tietysti tämä alkuvaihe, että se kaava lähtee liikkeelle, niin se on tavallaan sitten niin kuin kaupunginhallituksen päätöksellä, että tämmöinen kaava laaditaan. Vireille tulosta ilmoitetaan vuosittain ilmestymässä kaavoituskatsauksessa ja kuulutuksilla. Eli kuulutus on tämmöinen kaupungin virallisissa lehdissä ilmestyvä pieni ilmoitus, että mikä kaava on tullut vireille. Kaavoituskatsaus tosiaan ilmestyy vuosittain ja aina tietysti mitkä siinä vaiheessa on tiedossa, niin ne on merkattu siinä, kerrottu niistä vähän ja merkitty karttaan, että millä alueella tapahtuu minkäkin tyyppistä kaavoitusta. Siinä on siis myös yleiskaavat, asemakaavat mukana. Okei, ja sitten osallistumisarviointisuunnitelmasta voi antaa palautetta kaavan laatijalle. Eli tässä vaiheessa puhutaan palautteesta. Tämä on tavallaan semmoinen ensimmäinen vaihe siihen, missä voi osallistua tähän prosessiin kuntalaiset. Joo, no varsinainen työskentely sitten alkaa ja päästään luonnosvaiheeseen. Eli siinä vaiheessa arvioidaan tai voidaan tehdä erilaisia ideavaihtoehtoja ja mietitään niiden vaikutuksia ja tavallaan haetaan sitä ratkaisua, että mikä olisi minkäkin sidosryhmän kannalta tavallaan hyvä ja ylipäätään, että mikä siinä on tavallaan se tavoite ja se lähtökohta sille kaavan laatimiselle. Tietysti sitä tuodaan siihen niin kuin kaupungin näkökulman kannalta mukaan. Eli tässäkin on sitten tämä yhdyskuntalautakunnan käsittely näissä merkittävimmissä kaavoissa, sitten myös kaupungin hallituksen käsittely. Ja tässä on tavallaan niin kuin pyritty hakemaan sellaista ensimmäistä vaihtoehtoa. Ja tietysti lautakunnassa voidaan käsitellä moniakin vaihtoehtoja vielä siitä, mutta nähtäville laitetaan sitten se yksi luonnos, mihin on päästy. Lautakuntatyöskentely voi kestää, se voi olla useaan kertaan siellä lautakunnassa, jos ei päästä ensimmäisellä kerralla tavallaan keskusteluissa niin pitkälle, että ollaan valmiita laittamaan sitä vielä nähtäville.
Joo, ja tosiaan sitten näihin liittyy usein tämmöinen avoin yleisötilaisuus, eli kerrotaan niistä kaavan luonnoksen periaatteista ja niistä tavoitteista, selvitetyistä vaikutuksista, kaikista lähtötiedoista, mitä on kerätty. Ja tavallaan sitten siellä on tämmöinen mahdollisuus sitten kaavanlaatijoilta kysyä näistä asioista. Useinhan tämä työskentely jakaantuu sillä lailla, että kaupunki itse, kaupungin arkkitehti, kaavoitusinsinööri, monenlaiset virkamiehet hoitaa tätä prosessia ja heillä on monta kaavaa yhtä aikaa menossa. Ja jokaisella kaavalla on sitten tavallaan laatija erikseen, joku toimistokonsultti, jolla on tämä kaavanlaatija oikeus. Ja he tavallaan sitten tekee enemmän sitä karttaa, sitä sisältöä, organisoi niitä selvityksiä. Selvitykset saatetaan teettää useinkin eri toimistoilla kuin kuka sitä kaavaa varsinaisesti laatii. No sitten, kun on päästy siihen vaiheeseen, että ollaan laittamassa sitä nähtäville, niin siitä taas laitetaan kuulutus näihin virallisiin lehtiin. Ja Forssassa on tapana, että maanomistajille naapureille lähetetään tämä osallistumisarviointisuunnitelma, eli tämän edellisen vaiheen, tämän aloitusvaiheen kooste ja ylipäätään sen koko prosessin kooste. Siinä on usein myös tämmöinen tavoitteellinen aikataulu sille, että miten se kaava tulee etenemään ja missä vaiheessa on minkäkinlaisia tilaisuuksia ja vaiheita. Eli tämä ei ole lakisääteinen tällainen tapa, että se lähetetään kotiin maanomistajille ja naapureille. Eli tämä on tavallaan ylimääräistä hyvää informaatiota, palvelua sitten kuntalaisten suuntaan kaupungilta. Että tässäkin joskus on ollut, muistan vaan kun maakuntakaavaa tehtiin ja siinä osallisia on hurjan paljon enemmän. Jos koko maakuntaa ajattelee, että lähettäisiin kirjeitä maanomistajille ja asukkaille, niin ongelmana on, että ajantasainen tieto maanomistusolosuhteista, että kuka sen omistaa ja kuka on osallinen ja on oikeat henkilöt ja oikeat osoitteet, niin sekin on aika iso homma. Ja tavallaan varmaan sen takia ei ole laissa lähdetty velvoittamaan siihen, että kaikille pitäisi lähettää tämä suoraan tieto, vaan että tämä kuulutus on ihan niin kuin lain mukaan pätevä, että lehdessä kuulutetaan. Että ei tule tavallaan tässä vaiheessa sellaisia teknisiä vaikeuksia, että joku tieto on niin vähän aikaa sitten muuttunut, että se ei ole ehtinyt vielä rekistereihin ja järjestelmiin, että se on käytännössä 100% kattavuus sille, että saadaan kaikki maanomistajat ja naapurit kiinni, niin se on vähän ehkä kohtuuton vaatimus sitten kaavan laatijalle, että se oikeasti ihan kaikki oikeilla nimillä ja niin kuin, että siitä ei tavallaan ole sellaiseksi valitusperusteeksi, jos on tullut vaikka vaimon nimellä pelkästään maanomistajalle kirje, niin se on tavallaan ihan pätevä, että siitä ei saa tavallaan riitaa aikaiseksi. Ja lehdissä yleisötilaisuuksista ilmoitetaan sitten myös, että tässä vaiheessa puhutaan mielipiteistä, eli osalliset voi lausua mielipiteen kirjallisesti tai suullisesti. Mielipide voidaan jättää myös sähköpostilla. Se on tässä erikseen mainittu, että tästäkin monet
tai ihmiset saattaa olla epäluuloisia, että tuleeko se sitten varmasti perille ja onko se pätevä, jos sähköpostilla kommentoi. Monissa kaavoissa on sitten lisäksi tehty erilaisia muita osallistamistyökaluja, että saattaa olla, no tietysti näistä on netissä Forssankin sivuilla ihan hyvin paljon tietoa ja kartat ja muut on siellä selvitykset näkyvillä, mutta että pystyy tavallaan myös karttaan tavallaan jättää palautetta, että voi vaikka piirtää oman vaihtoehtonsa jostain alueesta tai merkata jotain huomautuksia sinne tai tavallaan tämän tyyppisiä työkaluja on joissakin kaavaprosesseissa mukana. Joo, eli luonnosvaiheessa puhutaan mielipiteistä. Se on tämmöinen vapaamuotoisempi vaihe. Siinä kerätään tavallaan lisää tietoa siitä, että miten tähän asemakaava-alueeseen suhtaudutaan, mitä sieltä nousee esille sellaisia ongelmia tai huomioita tai muita merkittäviä asioita, mitä ei ole ehkä muuten huomattu tai tullut esille. Et sen jälkeen sitten tästä luonnoksesta siirrytään ehdotusvaiheeseen, eli puhutaan kaavaehdotuksesta, joka muokataan siitä luonnoksesta ja siitä saatujen mielipiteiden niin kuin kautta, että päästään enemmän parempaan yhteisymmärrykseen ja semmoiseen ratkaisuun, mikä voisi toimia. Et kaavoituksessa on hyvin paljon aika kiihkeitä mielipiteitä ja tunteita liikkeellä, että sen lisäksi, että se vaikuttaa maan arvoon ja siihen rakennusoikeuteen, niin se vaikuttaa tietysti siihen kotiympäristöön, siihen lähiympäristöön ja siihen elinpiiriin tavallaan, mitä ihmiset pitää tärkeänä ja mikä on se kotipaikka ja mitä siellä tapahtuu omalla kohdalla, omalla tontilla kiinteistöllä ja mitä naapureiden tonteilla kiinteistöllä tapahtuu, niin katualueella, yleisillä alueilla, niin tietysti se on merkittävä asia kuntalaisille. No, tämä prosessi etenee sillä tavalla, että ehdotus laaditaan tosiaan, ja jos se muuttuu oleellisesti, niin sitä käsitellään yhdyskuntalautakunnassa. Tässä taas viitataan siihen, että jos on pieniä kaavoja ja niiden sisältö pysyy hyvin samantyyppisenä, niin tavallaan tätä prosessia ei ole tarkoitus pitkittää. Nämä kaikki käsittelyvaiheet vie aina aikaa, jos se viedään lautakuntaan, ja sitten sitä kautta vielä kaupunginhallitukseen, niin siinä helposti menee taas pidemmälle se kaavan valmistuminen. Ja kaupunginhallitus tosiaan laittaa sitten kaavaehdotuksen nähtäville. Tässä vaiheessa puhutaan jo muistutuksista. Eli jos katsotaan vähän eteenpäin, niin siitä taas kuulutetaan. Ja siinä vaiheessa on sitten osallisilla mahdollisuus antaa niitä muistutuksia. Kirjallinen muistutus, ja se on nimenomaan sitten määritelty se aika, jolloin se on annettava siitä kaavaehdotuksesta. Ja tämä on
se virallisempi osuus tässä kaavan laatimisessa, tämä kaavaehdotus, joka on tosiaan sen luonnoksen ja niiden mielipiteiden pohjalta laadittu ja muokattu ja laitettu nähtäville. Eli se nähtävilläoloaika on sitten sellainen, jolloin annetaan näitä muistutuksia ja ne on kirjallisia, ne osoitetaan kaupunginhallitukselle ja voidaan toimittaa kirjaamoon. Eli nämä on sitten myös sellaisia, joista saa vastineen. Jos on jättänyt tavallaan yhteystietonsa siihen muistutukseen, niin saa myös oman vastineen siitä muistutuksestaan, että joka tapauksessa kaavan laatija valmistelee niistä kaikista vastineet ja vie ne sitten yhdyskuntalautakuntaan käsittelyyn sen kaavaehdotuksen nähtävillä olon jälkeen. Ja sen jälkeen yhdyskuntalautakunnan käsittelyn jälkeen se menee kaupunginhallitukseen. Ja edelleen tämä prosessi saattaa vielä pyörähtää takaisin siihen nähtävillä olovaiheeseen, jos näiden muistutusten kautta on tullut siihen olennaisia muutoksia. Eli silloin puhutaan, että lähtee uudelleen nähtäville. Mutta jos päästään pyörähtämään seuraavaan vaiheeseen, eli jo tähän hyväksymisvaiheeseen, niin kaupunginhallitus esittää sitten seuraavana vaiheena kaupunginvaltuustolle kaavan hyväksymistä. Eli on saatu muokattua sen tyyppinen kaava, että luottamusmieskäsittelyssä kuntalaisten mielestä tämä olisi sen tyyppinen ratkaisu, että se voitaisiin esittää hyväksyttäväksi eteenpäin. Ja kaupunginvaltuusto tosiaan sitten on se, joka hyväksyy tämän lopullisen kaavan. No tuossa on mainittu vielä että vähäisen kaavan muutosehdotuksen, eli jos on olemassa joku asemakaava, jota vähän muutetaan, niin kaupunginhallitukselle on annettu valtuudet hyväksyä sen tyyppinen asemakaavamuutos. Valtuuston päätöksestä tiedotetaan kuulutuksella. Tieto lähetetään muistutuksen tehneille ja Hämeen ely-keskukselle, eli valtion viranomaiselle täytyy tulla tavallaan takaisin se tieto, että se prosessi on päässyt tähän vaiheeseen. Valtuuston päätöksestä tai kaupunginhallituksen päätöksestä on oikeus valittaa, niin kuin mistä tahansa päätöksestä. Valitus tehdään Vaasan hallinto-oikeuteen ja siitä on edelleen mahdollisuus valittaa korkeimpaan hallinto-oikeuteen. No kaava tulee sitten voimaan sen hyväksymispäätöksen tavallaan sitten kun se hyväksymispäätös on saanut sen lainvoiman, eli siinä on se valitusaika, kuinka kauan siitä 1,5–2 kuukautta. Et siinä vaiheessa sitten jo tiedetään, että siitä on valitettu tai ei ole valitettu. Et jos se on mahdollista, että se hyvä, tai siis se saa sen lainvoiman, eli ei ole tullut valituksia, niin silloin siitä ilmoitetaan kaavan anojalle, jos se on tämmöinen yksityinen kaavaprosessi.
Että se on tavallaan tuossa kaupunginvaltuuston päätöksessä sitten jo sisäänrakennettuna se, että jos siitä ei tule valituksia, niin se saa sen lainvoiman. Eli sitä ei enää sitten tässä vaiheessa viedä mihinkään luottamusmieskäsittelyyn. Mutta sitten jos on valitettu, niin sitä käsitellään ja hallinto-oikeus tai korkein hallinto-oikeus käsittelee tätä asiaa ja se tosiaan saattaa kestää sitten pitkään vuosia siellä ennen kuin saadaan siitä ratkaisu. Okei, eli mä kävin tässä nyt läpi tämän asemakaavaprosessin vaihe vaiheelta. Mulla on seuraavassa diassa vielä kooste siitä, että mitä vaiheita tähän kaikkinensa liittyy. Eli puhuttiin aloituksesta, osallistumisarviointisuunnitelma, luonnosvaihe, ehdotusvaihe, hyväksymisvaihe, voimaantulo. Eli hyvin monivaiheinen prosessi ja pyritty tosiaan siihen, että tämä osallistuminen olisi kuntalaisille ja luottamusmiehille tavallaan mahdollistaa tämmöistä monivaiheista. Joskus nämä saattaa kestää niin kauan nämä kaavaprosessit, ja sitten tavallaan se, että kun on montaa eri vaihetta, mihin voi osallistua, niin tämä saattaa vaikuttaa hiukan monimutkaiselta. Mutta joka tapauksessa niin tämän tyyppinen prosessi on kyseessä. Ja tietysti se, että tämä prosessi menee pykälien lain mukaan on oleellista siihen, että tavallaan niitä valituksia ei sitten tule siitä laatimismenetelmästä tai menettelystä, että joku vaihe, että se tässä kaavalaatijalla kaupungilla tietysti on oleellinen vaikutusmahdollisuus siihen, että kaikki menee näiden vaiheiden mukaan ja säännönmukaisesti, niin ei tavallaan tule sellaista valitusta, mitkä sitten olisi tätä prosessia koskevia.